radonkorjauksesta hyppäys puoleksi tunniksi tähän uudisrakentamiseen radoniin, ohjeistus ja kokemuksia siitä, että miten saadaan jo rakennusvaiheessa torjuttua. Eli tämä kuva on taas harhaanjohtava siinä mielessä, että tämä kaveri on menossa valmiiseen taloon tekemään korjausta. Eli jos tuon kummaan tuon talon tuosta pois, niin sitten se varmaan kuvaa tilannetta. Ja nämä enimmäisarvot tosiaan, mikä nytkin on tulossa toi muutos 2018 alkaen tästä EU-direktiivistä johtuen, niin se koskee vain tätä 400 arvoa, mikä koskee olemassa olevia asuntoja, mutta tosiaan jo nykyään on uusiin asuntoihin sekä sosiaali- ja terveysministeriön päätöksellä että rakentamismääräyksellä on tämä 200 bekkerelliä kuutiossa, eli siihen ei nyt tässä kohtaa ole tulossa päivitystä. Joo, siis tuosta sanoisin näin, että ilman lakimiehen koulutusta on hiukan vaikea tähän vastata, että mikä sen sitovuus niin kuin siinä mielessä on, kun se on ylittäisi, mutta kyllä mä niin kuin näkisin näin, että kun siis se on itse asiassa siellä STM:n päätöksen puolella on tuo ylittäisi, mutta jos menee sinne rakentamismääräyksiin, niin kun sitä ei saa olla terveydelle haitallisin määrin ja sitten on annettu ohje, että se on se 200, niin rakentamismääräysten puolella on niin kuin vaikea perustella, että jos on yli 200, että se olisi sitten ok. Eli niin kuin nimenomaan rakentamismääräysten puolelta katsoisin, että tuota voi pitää sitovana. Ja, no niin, no tässä tulikin tämä rakentamismääräys, eli tosiaan se sanamuoto on, että uusi asunto pitää suunnitella ja rakentaa siten, että sisäilmassa ei esiinny terveydelle haitallisessa määrin kaasuja, hiukkasia ja niin edelleen. Eli täällä ei ole sitä isimuotoa ja ohjepuolella, että radonpitoisuus alle 200. Ja sitten oli tämä P3-osa pohjarakenteet. Rakennuspaikan radonriskit on otettava huomioon suunnittelussa ja rakentamisessa. Ja ohjeen mukaan, mikäli ei huomioida, niin pitää olla kirjalliset perustelut rakennuskohteen suunnitelma-asiakirjoihin. Ja suunnittelu voidaan jättää tekemättä vain, jos niin kuin nämä paikkakuntakohtaiset radontutkimukset, mitä on tehty, niin selkeästi osoittaa, että niin kuin säännönmukaisesti enimmäisarvo alittuu sillä alueella. Ja nyt käytännössä niin kuin näillä korkean radon alueilla kunnalliset rakennusviranomaiset vaatii sitä radon turvallista rakentamistapaa. Muualla Suomessa se vaihtelee, että jossain kunnassa vaaditaan ja jossain kunnassa sitten katsotaan, että voidaan jättää tekemättä. Ja ohjeistus tosiaan löytyy RT-ohjekortista, jonka tämä tuorein versio on vuonna 2012 ilmestynyt. Eli siinä on perustietoja radonasiasta ja erityisesti maanvaraisen latan taloille tämä radon turvallisen rakentamisen ohjeistus. Mutta siinä myös käsitellään sitten näitä tuulettuva alapohja ja yhtenäisen saamattoman latan taloja, mutta sitten tähän maanvaraiseen laattaan on tarkemmat ohjeet, eli tiivistettynä ohjeet, että tiivistän nämä vuotoreitit bitumikermillä ja sitten vielä asenna radon putkisto sinne lattialaatan alle. Ensin tämä tuulettuva alapohja, eli tässä nämä radon ongelmat yleensä on niin kuin hallittavissa. Ja radonin kannalta on oleellista, että alapohjan tuuletus on riittävä, koska kun se radonpitoinen ilma tulee sinne alapohjaan, ja sitten se siellä alapohjassa laimenee niin kuin sen tuuletuksen kautta, eli se alapohjassa olevan ilman radonpitoisuus laskee, ja jos siitä sitten jotain ilmaa pääsee alapohjan rakenteiden läpi, niin sen radonpitoisuus on jo pienempää. Mutta kumminkin tämä alapohjan tiiveys on tärkeä, ettei sieltä ilmat pääse sisään, ja silloin kun puutteita on, niin ne on lähinnä juuri siinä, että läpiviennin tiivistäminen ei olekaan tiivis, eli siihen tulee kiinnittää huomiota. No, sitten tämä yhtenäinen saumaton laatta, niin se on tosiaan jo niin kuin lähtökohtaisesti radon turvallisuudeltaan hyvä, koska siinä ei ole sitten sitä sokkelin ja laatan välistä rakoa, josta radonit pääsisi sisään ja tosiaan seinä lähtee laatan päältä. Ei vuotavia rakoja ja sen takia radonpitoisuudet on alhaisia.
Ja sitten tämä maanvarainen lahti taas tosiaan nämä vuotoreitit jälleen, lattialaita ja sokkelin välinen rakon se perinteinen ja harkkoseinä, joka hyvin läpäisee ilmaa ja kevyt saraharkkosokkeli ja tosiaan välisen ja liitoskohdat ja nämä putkien läpi vienit lattialaatassa. Ja tämä sitten tässä tiivistämisessä, eli tämä, tosiaan tämä perustoimenpide, eli bitumikermin asentaminen sokkeliliitokseen. Eli tuohon sokkelin päälle tulee ja sitten lattialaatta valetaan sen päälle. Tuossa tuo on niin kuin vähintään 15 senttiä tuon lattialaatan alta. Ja sillä saadaan niin kuin katkaistua tämä tukittua tuo vuotoreitti. Ja sitten vielä, kun tässä on tämä vaakasuora osuus, niin kuin niin se estää niin kuin sen, jos on niin kuin, estää myös ilman kulkeutumisen niin kuin tämän soraharkkorakenteen läpi, eli estää ilman kulkeutumisen lattialata alta sisätiloihin. Ja sitten jos on tämä kellarin seinä myös harkkorakenteinen, niin sehän tekee asiasta niin kuin jo selkeästi monimutkaisemman, kun pitää koko tämä seinärakenne saada tiiviiksi. Eli tässä on ohut rappaus molemmin puolin ja sitten ulkopintaan vielä tämä bitumikermi. Ja tässä nimenomaan on tärkeää, että nämä pystysuorat virtaukset katkaistaan, eli kermiharkkojen väliin tuossa noin, muuten pääsisi tätä kautta sisälle. Ja tämä maanvastainen seinä tekee tosiaan asiasta huomattavasti vaikeamman, että huolellisuus on tärkeää ja paljon on nykyäänkin sitten toteutuksia, missä se ei niin kuin tiiveys riittävästi toimi. Ja tässä on tosiaan toi kumipitumikermi tiivistää lattia- ja sokkeliliitoksen ja asennusohjeet tuotepakkauksista. Ja tässä sitten kiinnitetään tuota radon kermiä sokkeli yläpintaa kuumentamalla. Ja nurkkien tiivistäminen, että niin kuin, siinähän niin kuin helposti tosiaan nurkan kohtaan niin kuin jää se sama kohta, mistä pääsisi vuotamaan, niin tässä on sitten RT-kortissa ohjeet siitä, että miten tämä väkerretään, että sen saa tiiviiksi. Ja sitten tarpeen vaatiessa käytetään vielä tiivistysliimaa, että saadaan se nurkkien kohdalta tiiviiksi. Että se, jos siihen nurkkaan jää saumakohta, niin kuinka paljon sitä kautta sitten tulee radonia, niin on, no sitä, sehän ei ole niin kuin äärimmäisen helposti tutkittava kysymys. Mutta niin kuin siltä varalta, että sieltä voi merkittävästi tulla, niin on hyvä tehdä huolellisesti ja tiivistää ohjeiden mukaan. No, tässä on toi bitumikermi tosiaan, se menee päällekkäin, että siihen ei sitä vuotokohtaa jää. Ja tämä on nyt siis tosiaan, tähän päälle valetaan se lahta, niin se jää siihen alle. Ja sitten tämän sokkelilaatta välisen raon lisäksi on tärkeää läpivientien tiivistäminen, eli jos on epäsuotuiset olosuhteet, niin yksikin tiivistämätön läpivienti voi kasvattaa radonpitoisuuden yli toimenpidearvo. Eli jos on siellä teknisessä tilassa niin kuin jakotukki rasia, että siinä on niin kuin, siinä voi olla todella, jos siihen ei ollenkaan kiinnitetty huomiota siihen tiivistämiseen, niin siinä voi olla niin kuin todella selkeä vuotoreitti. Ja myös sitten niin kuin jälkeenpäin, kun tekee korjauksia, niin se on tietysti siinä mielessä taas helppo sitten, että jos sellainen löytyy, niin sen tiivistämisellä voi saada merkittävästi radonpitoisuuksia alas, mutta niin kuin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, no rakennusvaiheessa tietenkin, ja silloinkin ennen kuin ne on ehtinyt koteloida sinne piiloon, että sinne on vaikea päästä, niin siinä vaiheessa. Ja tosiaan lisävalua voi käyttää tai sitten tätä pohjanauhaa ja siihen se elastinen saumasmassa päälle. Ja sitten tämän tiivistämisen lisäksi tämä toinen juttu oli tämä radonputkiston asentaminen. Eli täällä lattialaatan alla nyt kiertää tämmöinen salaojaputki. Ja se voi olla rengasmallinen tai monihaarainen. Tässä tapauksessa on rengasmallinen, eli se kiertää tuosta lattialaatan ympäri. Ja sitten se poistoputki viedään katolle, eli se viedään avoimena katolle asti. Ja jonkun verran on varsinkin varhaisemmassa vaiheessa niin tämmöisiä toteutuksia, että se on jätetty jonnekin tekniseen tilaan. Jos sen jättää talon sisälle, niin silloin ehdottomasti pitää tukkia se poistoputken pää, koska sieltä muuten hönkää sitä radonpitoista ilmaa sisään.
mutta nykyinen suositus on ilman muuta, että sen vetää jo valmiiksi tuonne katolle ja jättää auki. Eli tässä vaiheessahan siinä ei ole mitään puhallinta, jolloin se niin kuin vapaasti tuulettaa, mutta jo tämä vapaasti tuulettava putkisto ilman sitä puhallinta, niin tutkimusten mukaan keskimäärin 40% radonpitoisuutta alentaa. Ja tiivistää koko matkalta vesihöyrytiivillä lämmöeristeellä, muuten voi tulla kosteuden tiivistymisen kanssa ongelmaa. Ja tosiaan asentaminen valmiiseen taloon kallista, eli kun rakennusvaiheessa toteuttaa, niin kustannuksia säästää sitten siltä kohtaa, jos joutuu radonpitoisuutta alentamaan. Ja uudessakin asunnossa on tärkeää sitten tehdä se radonpitoisuusmittaus nimenomaan sen takia, että jos se pitoisuus ylittää tämän 200, niin sitten kytketään tuo poistopuhallin. Ja tämä mittaaminen ja tuon poistopuhaltimien kytkeminen on niin kuin hyvin kustannustehokas toimenpide, jos ajattelee silleen, että kun on rakennusvaiheessa tehnyt tuon putkiston, mikä ehkä talon hintaa joillakin satasilla tai ehkä lähempänä 1 000 euroa nostaa, niin siihen sitten päälle se mittaus, mikä on ehkä vain 50, niin on pieni lisä. Ja sitten vaikka sen joutuisi sen poistopuhaltimen asentamaan, jos se muutaman 100 euron maksaa, niin nämä on kuitenkin pieniä sijoituksia siihen verrattuna, mitä on maksanut jo siinä vaiheessa, kun on rakentanut sen talon ja on tehty se putkisto. Ja eli ilman poistopuhallinta alenee 40% pitoisuus keskimäärin, ja sitten poistopuhaltimen kanssa 70-90% siitä vertailukohdasta, mikä oli siis talo, missä ei ole putkista ollenkaan. Ja se, että on tehty myös ne alapohjan tiivistysratkaisut hyvin, niin se edesauttaa myös tämän imurisysteemin toimintaa. Eli jos niistä tiivistyksistä vuotaa, niin silloin niin kun se imuvaikutus ei niin täysin kohdistu siihen radonpitoiseen ilmaan, mitä maaperän alta tulee, vaan se ei toimi niin tehokkaasti. Eli tiivistämiset ja nämä radonputkisto ja poistopuhalli on niin kuin kokonaisuutena se tehokas. Ja sitten tässä on vähän tätä tosiaan, tässä on tämmöinen rengasmallinen, ja sitten näiden nämä läpiviennit on aina tiivisteputkesta, ja tässä on niin kuin 1,5 metriä on tämä etäisyys seinärakenteisiin vähintään, ja sitten tässä missä niin kuin jäisi kapeammaksi tämä väli, niin siinä on myös vedetty tiivillä putkella ja muuten salaoja putkea. Ja tuossa on 20 senttiä vähintään etäisyyttä tuossa täyttösarakerroksen yläpinnasta. No tässä on sitten rinnetalon tapauksessa, eli tässäkin on edelleen tämmöinen rengasmainen systeemi, mutta se on niinku sijoitettu sitten vähän enempi tänne ylärinteen puolelle, eli nämä ei ole niinku symmetrisesti keskellä taloa, vaan niinku lähempänä sitä ylärinnettä, eli täällä on niinku 0,5 metriä etäisyyttä ja täällä alarinteen puolella enemmän, eli 1,5 metriä. Ja sitten kun noi oli sitä rengasmallista imukanavistoa, niin sitten toinen vaihtoehto oli tämä monihaarainen imukanavisto, eli tämä niin kuin tämmöisiin taloihin, jotka on niin kuin pitkulaisen muotoisia, niin niihin soveltuu hyvin, eli paritalot, rivitalot ja kerrostalot. Ja tässä tosiaan on niin kuin tiiviillä putkella, tiivis putki vedetään niin kuin talon läpi, ja sitä menee niin kuin haaroja, salaoja putkeen. Ja sitten nämä salaojaputkipätkät, niin ne yhdistetään tähän tiiviiseen putkeen silleen, että sitä ilmavirtausta on rajoitettu, että tuossa on vain ne muutamat reijät, minkä kautta se ilma pääsee, ja tämän ansiosta sitten saadaan, että se imuvaikutus eli jos tuossa on niin kuin se poisto, niin se imuvaikutus kohdistuu niin kuin tasaisesti kaikkiin näihin haaroihin, riippumatta siitä, että onko ne lähellä sitä poistoputken kohtaa vai onko ne kaukana siitä. Muutenhan niin kuin ja myöskin jos olisi semmoinen rengasmallinen putkista tässä, niin se olisi se riski, että se imu niin kuin läheltä sitä poistopitkää vaan imee, mutta se ei välttämättä ulottu sinne kauas. Mutta tällä monihaaraisella systeemillä saadaan niin kuin pitkulaisista taloista laajemmalle alueelle leviämään. Ja sitten täydentäviä ohjeita
on olemassa. Eli RT-ohjekortissa oli ne perusohjeet ja sitten on tietenkin valmistajien RT-tuotekorteista, niin niistä löytyy lisätietoa. Ja sitten tuosta tiivistyksestä on tiivistystyöt oleellinen osa torjuntaa. Ja no, tässä todetaan se sama, että torjunta ei kannata jättää yksin imurin varaan, koska ilman kunnon tiivistystä se imuri voi toimia puutteellisesti. Ja näitä täydentäviä ohjeita löytyy sitten meidän nettisivuilta. Tiivistystyöt myös teknisessä tilassa, eli jotkut asukkaat, taloomistajat voi ajatella, että se tekninen tila on niin eristetty siitä muusta sisätilasta, että se ei haittaa, jos sinne pääsee radanpitoista ilmaan, mutta kyllä se kuitenkin kulkeutuu sieltä asuintiloihin, eli myös siellä ne tiivistykset. Ja tosiaan, jos teknisen tilan radonpitoisuus on tuhansia bekkereillä ja kuutiossa, niin kyllä se näkyy myös siellä asuintilojen puolella. Ja se, mikä radonimurin toimintaa voi haittaa, eli nykyään, jos on niin kuin erittäin karkea se täyttöaineslaata alla, niin se voi olla, että se vaatii niin kuin suuria ilmavirtoja, että tuo radonimuri toimii ja siinä voi noin mitoitusilmavirrat ylittyä. Ja joka puolesta voi aiheuttaa kylmä- tai routaongelmia. Ja tässäkin se, että tosiaan tiivistystyöt tulee tehdä huolella, että ne tukee sen radonputkiston ja imurin toimintaa. No sitten, että kuinka tehokasta tämä on, niin selvitettiin uudisrakentamistutkimuksella vuonna 2009. Ja siinä oli mukana 1500 pientaloa, jotka sai rakennusluvan vuonna 2006. Ja tosiaan 2009 vuonna ne alkoi olla valmiita, niin silloin tehtiin mittaukset ja kyseltiin vähän, että minkälaista torjuntaa on tehty. Ja tästä nyt näkee tämän, että korkea radonalue, mikä on määritelty Itä-Uusimaan maakunta, eli nykyään voisi sanoa, että Uudenmaan maakunnan itäosa, Kymenlaakson maakunta ja Päijät-Häme, Pirkanmaa, Etelä-Karjala, Kanta-Häme. Oikeastaan nämä kuusi maakuntaa voisi sanoa, että on semmoista korkea radonaluetta, niin siellä näiden asiakkaiden ilmoitusten mukaan 92% maanvaraiselle laatalle perustetuista pientaloista niin on radonputkista asennettu. Ja eihän kaikki asukkaat sitä niin kuin tiedä, että onko se siellä vai ei, mutta siis tämä 92% tarkoittaa, että käytännössä kaikissa on. Mutta sitten muualla Suomessa näiden kuuden maakunnan ulkopuolella, niin se luku on todella paljon alhaisempi, eli 38%. Eli joissakin kunnissa sitä vaaditaan ja joissakin kunnissa ei vaadita. Ja koko maassa suunnilleen puolet näistä maanvaraisen laatan pientaloista niin on se radon putkisto asennettu. Ja tosiaan tässä kysytään nimenomaan sitä putkista, että vaikka tiivistys on yhtä tärkeä, niin sitä on vähän vaikeampi kysyä, koska se on niin kuin vaikeampi asukkaan sanoa, että onko siellä tiivistetty ja kuinka hyvin ja mitä on tiivistetty. Mutta tuo putkisto on sellainen indikaattori siitä, että on tätä torjuntaa tehty. Ja nimenomaan tähän tutkimukseen perustuu nämä tulokset, että jos on putkisto katolla vapaana ilman puhallinta, niin ja sitten on vielä se bitumikermi, niin 55% ja pelkkä putkisto vapaana 40% ilman sitä bitumikermiä. Ja sitten kun on poistopuhallin kytketty, niin sitä lähtötasosta 70-90% alenemaa. Ja tässä sitten on, tästä voisi todeta, että miten tämä koko rakennuskannassa, eli oikeastaan nimenomaan tässä pientalorakennuskannassa on kehittynyt tämä radonpitoisuus. Eli nämä tummat on mediaaneja ja harmaat keskiarvoja. Eli näkyy, että pitoisuustaso on noussut, jos lähdetään täältä ihan 40-luvun lopulta tai oikeastaan 50-luvulta eteenpäin tänne 80-luvulle. Niin se pitoisuustaso on noussut erityisesti sen takia, että se maanvaraisen laatan perustamistapa on yleistynyt silloin, että niissä vanhoissa kellaritaloissa ja ryömintätilataloissa oli pienemmät pitoisuudet. Ja 80-90-luvulla on sitten ollut korkeimpia pitoisuuksia, mutta sitten tässä 90-luvun lopulla ja erityisesti 2000-luvulla niin on tämä pitoisuustaso lähtenyt alas. Ja selkeästi tärkein syy tähän on se, että radon torjunta on yleistynyt. Ja jos katsoo, niin kuin 2006 vuonna tehtiin tämmöinen otantatutkimus, että mikä se pitoisuustaso silloin oli pientaloissa,
niin silloin 15% uusista pientaloista ylitti tämän enimmäisarvon 200, ja sen jälkeen rakennetuissa, joka oli siis tuo 2009 tehty tutkimus, niin uusista pientaloista 10,6% ylittää 200, eli selvästi vähemmän, mutta edelleenkin 10% tai 11% on paljon, eli korjattavaa löytyy. Että näissä uusissa taloissa usein niin kuin se korjaus menee sillä, että asentaa sen imurin tähän putkistoon, mutta ei suinkaan aina. Eli vaikka uusissa taloissa on pienempi pitoisuustaso, niin myös sieltä löytyy sitä korjattavaa, joskaan ei ihan samassa suhteessa kuin mitä näissä vanhemmissa on. Okei, tämä oli nyt vähän tämmöinen sivuhyppäys tästä radonkorjauksesta tähän uudisrakentamiseen, mutta olisiko tästä uudisrakentamisesta nyt kysymyksiä?